Näin. Pois. Se on hyvä, että maksaa. Parkkit niinhän toivoo se potti. Niinhän se toimii. Kissa pystyy lippumaan siihen. Sitten jätkuu auttamaan. Sitten taas jonoja on hirveä jono. Se oli varattu jo se kassa, että jos se sitten toimii. Joo, ihmiset kävelee niin erikoinen. Se vaistuu. Kentällä auringossa. Nyt se tuntee kulkussa. Points for dog number 6, please. 9, 10, 10, 10. Points for dog number 7, please. 10, 10. Zero, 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 zero. Points for dog number 9, please. 9, 8.5, 8.5, 8. Points for dog number 10, please. 10, 10.